Hyvää huomenta Slovenian kauniista maisemista. Täällä ollaan laventeli käytävällä menossa. Tosi paljon ampiaisia ja mehiläisiä ja perhosia noissa kukissa, mitä tuossa selän takana on. Huonosti taitaa näkyä, eipä se kamera kohdennakaan sinne. Mutta joo, Slovenia ja Italian rajalla. Tänään ajetaan Lipicaan kattoo hevosia. Siitä ajetaan Riesten rannikolle. Siitä kohti Venetsiaa rantoja pitkin. Ehkä heitetään jossain vaiheessa itsemme moottoritielle. Johtuu, että tänään on ehkä ajopäivistä lämpöisin. 38 ennustaa lämmintä. Ja nytkin ollaan jo varmaan 35 ja kello on täällä noin 9, eli tunnin vähemmän kuin Suomessa. Ja tosi mukava majoitus oli meillä täällä. En muista kylää, katsotaan sitten myöhemmin videoille niitä, mutta tosi kaunis majoitus ja hyvä aamupala. Pöytiin tarjottu aamupala ja mikä tärkeintä, niin hotellihuoneessa ilmastointi. Oli muuten tosi mukava kokemus. Ei ole vielä reissulla ollut kertaakaan semmoista palvelua minulla huoneessa. Nyt voi sanoa, että on ajanut aika lailla Suomesta Italian rannikolle ilman moottoriteitä. Saksassa ajettiin kohan 60 kilometriä autopaanaa. Sitten ajoin tosiaan Heinolasta Helsinkiin. Et aika lailla on nyt Eurooppa ajettu läpi ilman moottoriteitä. Tänään on pakko pitää nesteytyksestä entistä enemmän huolta. Sen verran lämpöiseksi menee päivät. Ja nyt minä katson, kun pyörä vielä tallessa, vai onko joku käynyt sen viemässä yöaikana. Mutta ei mitään. Mukavaa lauantaita teille ja täällä saattaa vähän lämmin tulla. Mutta onneksi seuraavassa hotellissa on uima-allas, niin sinne sitten suunnaksi. Moro!